Viis. Kahdeksan. Nyppy vasen täys miinus. Kahdeksan. Pitkä oikea eri kirraa. Ja vasen loiva. 150. Nyppy pitkä oikea loiva. 5. Nyppy pitkä vasen K. 2. Oikea K. 151. Vasen eri 3, oikee eri. Sumppu. Oikee eri sumppu tämä 4. Vasen eri yli. 150. Vasen helppo yli 6. Oikee eri. 100. Vasen eri 8. Oikee helppo 100. Pikkunyppy ja oikee K. Ja vasen loiva. 6. Vasen loiva. 5. Nyppy oikee eri. 201. Pirun pitkä oikee loiva kirraa ja lyhyt vasen nopee. Toistan. Pirun pitkä oikee loiva kirraa ja vasen lyhyt vasen nopee. 8. Pitkä oikee nopee. 6. Pitkä vasen K. Ja oikee loiva. 100. Oikee eri. Ylös. 8. Nyppy vasen laita 6. Vasen täys miinus. 201 yli. Vasen K. Ja oikee loiva. 350 yli. Vasen helppo. 6. Oikee loiva 5. Vasen loiva 8. Pitkä oikee K. 100. Kunnon linkkua. Pirun pitkä vasen eri. 200 yli. Pitkä vasen eri. Maali. Jep.